Katos kaikille, se olisi Jonnepoi täällä taas terve. Ja tänään me pelataan farmia. Ja siis mä oon. Ja meillä on mukana Jonne Pro. Ja siis me just tehtiin tää mappi. Ja nyt me aloitetaan. Eli me ostetaan nyt sit jotain koneita. Mut ensin mun täytyy laittaa tää viljelmäkone johonkin. Olisiko tässä? Tai ei siis viljasiilo siis. Sopisiko se? No, Meni jo. Ostetaan ensin kärryt ja kaikki. Olisiko tää? joku auto sit. Ostan kaikki tollaset, mä ostan autot vastikaan. Ok. Otetaan tää. Toi yksi talli ei kyllä tuu riittämään mulle. Ok. Ja siis, no, mun täytyy katsoa, mä teen tän videon nyt testivideoksi, mutta tää tulee silti mun käyttäjälle. Ja niin. No mä koittelen, kun en mä oo saanut oikein toimivan. Vois ostaa se hyvä se traktori. Tässä on nää. Ostaan tää. Onks tää se on? Oho. Joo, tää on toi. Joo, tässä menee hetki, kun mä ostan näitä traktoreja oikein kunnolla. Noin. Mitäs muut tähän saa? Pilkutkin. Ostaisko jontika? Ei oo väliä. Kumpi Valtra? Mutta on kyllä uudempi malli. Mikä ton telineen tarkoituskin niin tossa edessä? Mä tiedän. Et sä itä jontikkaa osta. Ostan, mutta mä katon ensin mitä kaikki. Oisko kaseekin hittona? Paljon se maksaa? Sen verran, että kyllä rahat riittää. Niin. Okei, joo, iso kumminen. Saaks tähän tuplapyöriä? Ei varmaan. Ja johonkin saa ja johonkin ei. Niin. Mut siis mä teen Fortti-videoitakin. Ja jotain random pelivideoita muutenkin. Ootas. En mä viitti ottaa kauhaa vai viittiiks? Riippuu onko sulla sillä käyttöä. Ehkä ei nyt tähän väliin vielä. Ai niin, kun mulla on tää automaattinen käynnistyskin. Ei noin äänet kyllä varmaan kuuluu. Mä testaan lopuksi. Kyllä tää nyt 43 kulkee. Noin. Siinä on jo ensimmäinen kone.
Älä ota. No niin, otti sen hiukan. Et se ei ainakaan ota. No nyt mä en sit päästä pois. Siinä oli ovi siinä vieressä. Ei ne aukea. Kyllä pitäis. Oho! Mikä tää on? Fiat. Oho! Oho! Mikä hämpelikaava toi on? En minä tiedä. Saakeli. Jos tää kärry ei mahdu tuohon talliin, niin mä sanon voi nyt saakeli. Vakitat se vai sinne viereen? Niin. No kyllä mä veikkaan, että tää mahtuu. Ei saakeli, no mitä siinä kuuluu. Nyt tästä suoraan. Kyllähän se meni koko pakettina tänne. Otti vähän kiikkyä ton seinään. Ei ottanut. Sitten täytyy... Ostetaan joku rekka. Ostaisiko Scania? Vai täällä se monni? No kyllä se Scania. Miten se merkki? Kyllä nää on tää ihan selvä Scania. No joo. Tän saa V8:nakin. Ottaisiko ihan tumman musta? Se on sellainen pyörän väri. Pyörän väri voi vaihtaa vai? Tai siis toi vanteen. Oisko? Ois. Ottaisiko tällaisen? No kyllä toi aika siisti ois. No. Ei mitään lasintummennuksia, ei edes näe mitään. Otetaan ihan normaalit. Tuommoinen sininen lasi olisi aika siisti. Sitten se näkyy sinisen tuossa hytissäkin. Niin.
16-litrainen pytty. Ok. V8. Ai jaa vai. Sit huutaa kuule niin lujaa Wow. kun näin. Mm. Even Tokyo. Ja sit mä saan laskettu tän toisenkin renkaan. Tän. Joo. Mihin sä niinku ne ajoit oikein? Johonkin talliin. Vähän oudot äänet. On kyllä. Ostaisko sellaisen autokuljetuskärry? Muuten siinä, Tällaisen. en mä tiedä, mutta siinä oli siinä alussa oli tää kärry, se on vähän ärsyttävä. Ai jaa vai. Ostaisko tän? No mietin, että jos sä jotain koneita kuljetat, niin ei tohon kyllä mahu oikein. En mä kyllä ajatellut, että täällä koneet kuljettais. Tai tää. Toi on vähän pieni ehkä. Mieluummin tää. No. Ottaisko tämänkin mustan? No, mä sit vähän mietin, että näyttääkö se hirveän hienolta, jos kaikki sit on mustaa. Millaiset vanteet? Tollain. Oisko tällä? Joo. Kato just sopivasti. Ai joo. Oho. Aha! Se tulee Scanian peräkin. Itse asiassa olisi ehkä kannattanut ostaa se eka peräkärry. Meni jo. Hei, sulla on ramppeja muuta siinä. En vai laskiks aina? Selvä. Löysin verkosta Ramps hiljaa. Ostaisko kauhakuormaa ja Kurottaja olisi aika kova. tällainen? Tää olisi aika vähän. Tää. Joo. Me saadaan tähän muuten sellainen hieno, kun kaadetaan puita, niin sellainen kuljetuskäärä. No mä voin etsiä se kärry jostain. No joo, tää on varmaan. Osa. Aika iso. Ei. Tää Farming on kyllä hyvä peli oikeesti. Ja sit kun mä saan Farmi 22, niin me tehdään sit videoita. Ai jaa, mä tulen. Siihen saa crossei. Siihen tulee, no kai se nyt jonkun modin pitäisi vaatia. Ei vaadi. Se saa ihan tuolta Modshopista. Tai tuolta. Oho. Olisiko siinä hyvä, jos sä ostat jonkun muunkin laitteen? Hei, josta heti joku, sano se puupilkku ja mikä sen nimi oli, en mä muista. Täällä on kaikki puupilkkuja. Siis, mikä sen Tämä. nimi oli? Niin just se. Mut ei mulla oo puita tuolla ollenkaan, mitä mä pystyn No sun kaavataan. pitäis ostaa joku mettä sieltä. Sun pitäis vaan vähän rämpät rahaa. Mikä näistä olisiko Mut tästä saa kyllä ikkuna auki. Muist ei. Kato nyt. No mitä järkeä kun kurottaja. Ei sun tarvisko Wärtsistä ostaa kauhakuormaa, jos sulla on se kurottaja. Kyllä mä varmaan ostan. No tätä sä voit käyttää tietysti jossain matala hommissa. Niin. Niin tarttisko. Kai. Mut tähän ei saa työvilkkui. Kun tähän saa. No pitäisikö sit ostaa mieluummin se? Tää. Niin. Mut sun pitää hommaa jonkun näköinen kauhas. Kun tähän saa tällaiset. Mut ei. Mä otan tämän mieluummin. Tän kase. No tää on aika halpa. On. 175 niin. Hei, kauhasit vielä. Joo, mä menenkin tän sen takia. Avantti, olisko? Sais ruohonleikkuu. Ei mulla mitään. Kun saa tällaisen ruohonleikkurin ja tällaisen.
Ok. Mikä näistä? Ja sit siihen sais tän. Pystyis kääntää peltoa. No ehkä käyttäi traktoriin mieluummin peltohommiin. Mikä näistä? Kun tähän ei tarvitsisi käyttää. Otetaanko tällainen? No joo, toi nyt on ainakin halpa, kun se toinen oli 3600 €. Kumpi näistä? 16 000 vai 33 000? No noilla on varmaan hirveästi eroa. En mä tiedä. No pitäisikö ottaa tää? Just. Oho. Niin sit siihen kaseen piti katsoa se kauha. Ei. Kun tossa on kauha. Kun siis tosta saa window auki. Mä laitan nopea viestiä. Joo. Kenellä? Onko? Suoraan paketin seinään. Hei, ja Farming 22 tulee muuten silleen, että sä pystyt olemaan niinku palokunnassa töissä. Tai Niin se on on. yksi modi. Sen pystyy sieltä shopista ottamaan ilmaiseksi. Ok. Mun mielestä. Mun on pakko nostaa tätä kauhaa. Et mä saisin vaikka tuo avantikin sitten vielä tähän perään. Saanko mä edes enää tätä avanttia tohon saan? Kyllä sun nyt pakko on saada. Lait sä ruohonlettukin siihen? Mut onks sulla muuten hirveästi nurmikkoa siinä? Koko piha. No niin, mä tuon. Menee. Sehän meni siinä. Ai jaa. Holy smoly! Kato! Oota. Just sopivasti. Oota. Eiks Farmingissa pystynyt muuten toi kysyt, niin eiks tässä pystynyt pelaamaan multiplayeria kaverin kanssa? Pysty. Tää kuulostaa ihan sähkömekalta sisään. Niin kuulostaa. Täytyy... Toi tuli vähän liian lyhkäiseksi tuo käännös. Mikä? Käännös. Vedä ihan siitä reunasta. Tai vedät vähän siihen toiselle kaistalle. Äijä on jo nyt kyllä. Mun on pakko kääntää näin jyrkästi. Saakeli idiot. Ena, pakita siihen päästä sen. No niin, mene nyt siihen väliin. Mennään. Onko tää video kestänyt? Venas mä katon. 11, 5, hei, 19. 20 minuuttia kohta. Vippaks. Hyvä. Ei! Tässä ei ole onneksi muuten osumia, ettei tule mitään kolhuja. Eikö se ollut sillä? Joo. Tässä ottaa osumia, mutta ei kolhui tuu. Niin. Mun on pakko mentää pidemmän kautta. Mitä varten? Eikö se olisi varten mennä nopeammin? Mutta laajentaa sitä sun risteys vähän. Oi jumala! Mitä sulla täällä kotona niin? Äiti. Ok.
Voi juman kautta tää jäi jumiin. Puske kurottajalta tai jollain, jos se taas ne vehkeät sieltä alas. Mun kaveri on kanssa. Ui! Mitä äijä piti joku senkin pääsen alusta? Puske sillä kurottajalla. Nyt jää tekisit oikein urakkahommi. Joo, eikö ole varmaan hirveä kauan kyllä. Oho. Mitä? Kato se on! Mitä noi tekee? Ne puskee! Mä ainakin pääsin jumista pois. Nyt! Pakita, perse! Se ei oo onneksi kuulu. Älä pakita vaan! Pakko päästä. Joo, mene. Ei saa tehdä. Okei, jos toi tulee... Olin nyt vaan pakittanut, kyllä ne osaa. Mä menen helpomman kautta, kato. Toisten pelloita ei se mitään haittaa. Ui juma! Vähän drifti. Kannattaa se kärry jättää siihen ulos. Mä jätän kyllä Scaniankin. Laittaa nyt se talli. Kun sit ei mahu muitko näin. Mäkin tai kärry viereen. Äijä ei muuten sammuttanut sitä. Sammutin mä Scania. Kyllä se siinä hörisi. Ai hörisee vai? Se on toi tuolla. Sammutiks kurottajia? Joo. Se on vaan huono silleen, että tästä ei näe hirveän hyvin. Mistä sitä? No niin kuin siitä ikkunasta, kun jos sä katsot esimerkiksi oikein, niin siinähän tulee... Miten mä jäi? Pitäisikö taukoa nyt? Tekis jotain muut? No en mä tiedä, täytyisikö mun kohta lähteä kotiin, kello on 6:45. Pitäisikö viimeistään soittaa, kun pitää olla. Mutta me lopetetaan tähän. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!